Hei Pedro, oletko jo valmis? Mökille on aika pitkä matka. Hei Niina! Melkein valmis. Laukku on vielä auki, koska en tiedä mitä minun pitää ottaa mukaan. Voi Pedro. Tuo laukku on aivan valtava. Mitä sinulla on siellä? Minulla on vaatteita, kenkiä, 2 puhelinlaturia, hiusgeeliä, kaulahuivi ja 3 paitaa. Haluan olla valmistautunut. Mökille ei tarvita niin paljon tavaraa. Siellä saa olla rennosti ja yksinkertaisesti. Kukaan ei katso, miltä sinä näytät. Oikeasti? Minä ajattelin, että ehkä näytän hyvältä järven rannalla. Mökillä ei tarvitse näyttää hyvältä. Siellä saa olla aivan oma itsensä. Se on koko mökkielämän idea. Selvä. Mitä minä sitten oikeasti otan mukaan? Ota vanhoja mukavia vaatteita ja ehdottomasti villasukat. Ne ovat hyvin tärkeät. Villasukat. Mitä se oikeastaan tarkoittaa? Ja miksi tarvitsen niitä nyt keväällä? Villasukat ovat paksut sukat, jotka ovat villaa. Niiden kanssa jalat pysyvät lämpiminä, koska mökin lattia on vielä aika kylmä. Aivan. Ymmärrän nyt. Otan 2 paria mukaan. Entä tämä hieno paita? Sopiiko tämä mökille? Jätä se kotiin. Ota mieluummin tuo vanha pehmeä paita tuolta naulakosta. Sitä kutsutaan usein Jussi-paidaksi. Jussi-paita. En ole kuullut tuota sanaa aikaisemmin. Mitä se tarkoittaa? Jussi-paita on vanha, lämmin ja mukava paita. Siinä saa olla koko päivän rennosti, ja se kestää nuotion savua ja vähän likaakin. Jussi-paita siis mukaan. Entä nämä kengät? Ovatko nämä hyvät mökille? Ota kumisaappaat. Kumisaappaat ovat korkeat kengät, jotka on tehty kumista. Ne eivät päästä vettä sisälle. Nyt laukku on paljon kevyempi. Kiitos Niina. Olen vihdoin valmis lähtemään. Hienoa. Auto odottaa pihalla. Matka on pitkä, mutta se kannattaa varmasti. Voi ei Niina. Miksi autot eivät enää liiku? Olemme seisoneet tässä jo monta minuuttia. Tämä on ruuhka, Pedro. Ruuhka tarkoittaa tilannetta, jossa tiellä on liikaa autoja samaan aikaan. Silloin kaikki liikkuvat hitaasti peräkkäin. Aivan. Mutta miksi juuri nyt? Miksi niin moni lähtee samaan aikaan kotoa? Koska on perjantai-iltapäivä. Monet suomalaiset lähtevät perjantaisin maaseudulle omalle mökilleen. Se on vanha ja rakas tapa. Maaseutu. En tunne tuota sanaa kovin hyvin. Mitä se oikeastaan tarkoittaa? Maaseutu on paikka, jossa on paljon metsää, peltoja ja järviä. Siellä ei ole suuria taloja eikä kauppakeskuksia, vain pieniä kyliä ja maatiloja.
Ymmärrän. Siellä on siis hiljaista ja rauhallista. Aivan erilaista kuin Helsingissä. Juuri niin. Kaupungissa on aina autojen ja ihmisten ääniä. Maaseudulla kuuluu vain tuuli, linnut ja veden ääni. Katso. Autot alkavat vihdoin liikkua nopeammin. Ruuhka taisi loppua. Kyllä. Nyt pääsemme kohta moottoritielle. Moottoritie on leveä tie, jossa saa ajaa kovempaa ja jossa on monta kaistaa samaan suuntaan. Niina, mitä nuo isot vihreät puut tien vieressä ovat? Ne näyttävät hyvin suomalaisilta. Ne ovat mäntyjä ja kuusia. Männyssä on pitkät ja ohuet neulaset, ja kuusessa neulaset ovat lyhyemmät ja tummemmat. Molempia kasvaa paljon Suomen metsissä. Entä tuo vaaleampi puu, jossa on valkoinen runko? Se näyttää oikein kauniilta. Se on koivu. Koivu on erittäin tyypillinen suomalainen puu. Sen runko on valkoinen ja sen lehdet ovat vaaleanvihreitä. Koivu on monen mielestä hyvin suomalainen puu. Tämä maisema on todella kaunis. Se on aivan erilainen kuin Helsingin harmaat kadut. Pian asfaltti loppuu ja sen jälkeen ajamme hiekkatietä. Hiekkatie on kapea tie, jossa on vain hiekkaa ja pieniä kiviä, ei asfalttia ollenkaan. Onko mökki siis hyvin kaukana kylästä? Tuntuu, että menemme koko ajan syvemmälle metsään. Aivan oikein. Monet suomalaiset mökit ovat metsän keskellä tai järven rannalla. Juuri siksi niissä on niin hiljaista ja rauhallista. Pedro, seiso hetki hiljaa. Kuulitko jotain äsken? En kuullut yhtään mitään. Täällä on täysin hiljaista. Se tuntuu melkein oudolta. Juuri niin. Tuota ääntä kutsutaan hiljaisuudeksi. Moni suomalainen tulee mökille juuri sen takia. Helsingissä on aina meteliä autoista ja ihmisistä. Täällä ei kuulu mitään sellaista. Kuuntele vielä vähän tarkemmin. Kuuletko nyt lintujen laulun ja tuulen äänen puissa? Kyllä, nyt minä kuulen ne. Linnut laulavat ja tuuli liikuttaa oksia hyvin hiljaa. Tuota pehmeää tuulen ääntä kutsutaan huminaksi. Humina tarkoittaa rauhallista ja matalaa ääntä, joka tulee metsästä. Humina on kaunis sana. Entä tuo hiljainen ääni, joka kuuluu tuolta järven suunnasta? Se on veden liplatus. Liplatus tarkoittaa sitä pehmeää ääntä, kun pienet aallot osuvat rantaan ja kiviin. Liplatus kuulostaa juuri siltä, miltä vesi oikeasti kuulostaa. Se on hauska sana. Moneen suomalaiset sanat liittyvät luontoon. Siksi ne tuntuvat niin oikeilta, kun niitä kuulee oikeassa paikassa. Entä tuo punainen talo tuolla puiden välissä? Onko se sinun mökkisi? Kyllä, se on meidän mökki. Se on vanha, pieni ja punainen. Ikkunan pielet ovat valkoiset, niin kuin monessa vanhassa suomalaisessa mökissä.
Miksi niin moni suomalainen mökki on juuri punainen? Onko se vain kaunista vai onko sillä joku syy? Punainen maali on vanha ja edullinen. Se suojaa puuta hyvin sateelta ja auringolta. Siksi sitä on käytetty täällä jo satoja vuosia. Ymmärrän nyt. Mennäänkö sisälle katsomaan, millainen mökki on sisältä? Mennään. Mutta muista yksi tärkeä asia heti alussa. Täällä ei ole juoksevaa vettä. Kaikki vesi täytyy hakea itse kaivosta. Ei juoksevaa vettä ollenkaan. Miten me sitten peseydymme tai juomme päivän aikana? Siitä puhutaan ihan pian. Vie sinä ensin laukut sisälle, mihin minä näytän sinulle kaivon ja ämpärit. Niina, tämä hana ei toimi. Käänsin sitä molempiin suuntiin, mutta mitään ei tule ulos. Niinhän minä sanoin sinulle äsken. Täällä ei ole juoksevaa vettä. Juokseva vesi tarkoittaa vettä, joka tulee suoraan hanasta, kun käännät hanaa. Aivan. Miten me sitten saamme vettä keittiöön ja saunaan? Otamme 2 ämpäriä mukaan ja menemme kaivolle. Ämpäri on iso pyöreä astia, jossa kannetaan vettä paikasta toiseen. Selvä. Missä tämä kaivo oikein on? En nähnyt sellaista pihalla. Se on tuolla pihan takana, lähellä metsän reunaa. Kaivo on syvä kuoppa maassa, josta nostetaan puhdasta vettä. Mistä se vesi sinne tulee? Eihän siellä sada jatkuvasti. Kaivossa oleva vesi on pohjavettä. Pohjavesi on vettä, joka on syvällä maan alla. Se on yleensä erittäin kylmää ja puhdasta. Voimmeko me oikeasti juoda sitä vettä suoraan? Täytyykö vesi ensin keittää? Tästä kaivosta voi juoda suoraan. Meidän perheemme on käyttänyt sitä jo kauan. Vesi on kirkasta ja raikasta. Hienoa. Miten vesi nostetaan ylös kaivosta? Onko täällä joku kone? Tässä on pumppu. Pumppu on vanha laite, jossa on pitkä varsi. Kun liikutat vartta ylös ja alas, vesi nousee ämpäriin. Saanko minä kokeilla? Haluan oppia tekemään sen itse. Tietenkin. Mutta pumppaa rauhallisesti. Jos pumppaat liian nopeasti, vesi roiskuu joka puolelle ja kastut kokonaan. Ui, vesi on todella kylmää. Käsi tuntuu melkein jäiseltä heti. Juuri siksi se on niin hyvää. Kylmä pohjavesi on kesän paras juoma. Se maistuu aivan erilaiselta kuin kaupungin hanavesi. Ämpäri on nyt täynnä. Se on kyllä aika painava. Kannetaan 1 ämpäri kumpikin. Minä otan toisen. Molemmat ämpärit tarvitaan. 1 keittiöön ja toinen saunaan. Seuraavaksi me kai lämmitämme saunan. Olen odottanut sitä koko matkan. Ennen saunaa tarvitsemme polttopuita.
Ilman kuivia puita sauna ei lämpene. Mennään yhdessä liiteriin. Petro, tässä on kirves. Tänään sinä pilkot saunapuita. Minäkö? En ole koskaan käyttänyt kirvestä. Espanjassa emme tehneet tällaista kotona. Ei huolta. Minä näytän sinulle rauhallisesti, miten se tehdään turvallisesti. Mikä tämä pieni rakennus mökin vieressä oikein on? Se näyttää pieneltä puiselta talolta. Tämä on liiteri. Liiteri on pieni rakennus, jossa säilytetään kuivia polttopuita. Puiden täytyy pysyä kuivina, muuten ne eivät pala kunnolla saunassa. Kuulen usein sanan halko. Onko halko sama asia kuin polttopuu? Melkein sama, mutta ei aivan. Puu on vielä kokonainen ja paksu. Halko on jo pilkottu, pienempi pala puuta, joka on valmis kiukaaseen. Ymmärrän nyt. Eli iso puu pilkotaan ensin pienemmiksi haloiksi. Se on loogista. Juuri niin. Nosta nyt tuo paksu puunpätkä tämän vanhan pölkyn päälle. Pölkky. Mikä se tarkalleen on? En ole kuullut tuotakaan sanaa. Pölkky on paksu ja lyhyt pala puuta, joka seisoo pystyssä maan päällä. Sen päällä me pilkomme muut puut. Se toimii niin kuin pöytä. Selvä. Nostan pätkän pölkyn päälle. Ja sitten? Nosta kirves molemmin käsin korkealle ilmaan. Lyö puun keskelle suoraan ylhäältä alaspäin. Pidä aina kädet kaukana terästä. Varsi tarkoittaa siis tätä pitkää puuosaa kädessäni. Kyllä. Varsi on se pitkä puinen osa, josta pidetään kiinni käsillä. Terä on taas se terävä metalliosa, joka leikkaa puun kahtia. Selvä. Minä yritän nyt. Hieno lyönti heti ensimmäisellä kerralla. Puu halkesi kauniisti 2 osaan. Olet luonnon lahjakkuus. Tuo oli itse asiassa yllättävän mukavaa. En odottanut pitäväni tästä. Moni suomalainen sanoo, että puiden pilkkominen on hyvää terapiaa. Terapia tarkoittaa jotain, mikä auttaa mieltä rauhoittumaan. Jokainen lyönti vie vähän huolia pois. Ymmärrän nyt, mitä tarkoitat. Keho tekee työtä, mutta mieli lepää samalla. Hienoa. Kun halkoja on tarpeeksi, viemme ne kaikki saunaan. Sitten sytytämme kiukaan ja aloitamme lämmityksen. Niina, apua! Saunaan tulee savua! En näe melkein mitään. Voi ei, Petro. Muistitko avata pellin ennen kuin sytytit tulen? Pellin? Mitä pelti oikeastaan tarkoittaa? En tunne tätä sanaa ollenkaan. Pelti on pieni metallinen luukku savupiipussa. Savupiippu on se pitkä putki, joka menee katon läpi ulos.
Jos pelti on kiinni, savu ei pääse ulos ollenkaan. En tiennyt, että siellä on sellainen luukku. Kukaan ei ole koskaan kertonut minulle siitä. Se on erittäin yleinen virhe. Moni uusi mökkiläinen unohtaa sen ensimmäisellä kerralla. Mökkiläinen tarkoittaa ihmistä, joka viettää aikaa mökillä. Miksi pelti on yleensä kiinni? Eikö se voisi olla aina auki? Pelti pidetään kiinni silloin, kun saunaa ei käytetä. Muuten kylmä ulkoilma tulee sisälle talvella ja jäähdyttää koko rakennuksen. Ymmärrän nyt. Missä tuo pelti tarkalleen on? En näe mitään erityistä kahvaa. Katso tuota pientä mustaa kahvaa aivan savupiipun vieressä. Vedä sitä itseäsi kohti rauhallisesti. Näin? Nyt se liikkui. Kuulen, miten savupiippu alkaa vetää hyvin. Täydellistä. Nyt pelti on auki ja savu menee ulos savupiipun pautta. Tuli saa nyt myös happea ja palaa paremmin. Mikä tuo iso musta metallilaatikko on, jonka päällä on paljon kiviä? Se on kiuas. Kiuas on saunan uuni, jossa poltetaan puuta. Kivet kiukaan päällä tulevat hitaasti todella kuumiksi. Ja juuri ne kuumat kivet lämmittävät koko saunan. Juuri niin. Kun kivet ovat tarpeeksi kuumia, me heitämme niiden päälle vettä. Mutta siitä puhutaan lisää hetken päästä. Kuinka kauan sauna yleensä lämpenee? Yleensä noin tunnin verran. Sinä aikana voimme istua laiturilla ja katsoa järveä. Se on päivän kaunein hetki. Pedro, oletko valmis ensimmäiseen kunnon löylyyn? Olen, mutta vähän jännittää. Tämä tuntuu paljon kuumemmalta kuin kuntosalin sauna Helsingissä. Istu tuolle ylemmälle penkille. Penkkiä saunassa kutsutaan lauteeksi. Laude on puusta tehty penkki, jolla istutaan tai maataan saunassa. Onko ylemmällä lauteella kuumempi ilma kuin alhaalla? Kyllä. Kuuma ilma nousee aina ylös. Jos ensimmäinen kerta tuntuu liian kuumalta, istu vain alemmalle lauteelle. Siellä on paljon miedompi lämpö. Mikä tuo pieni puinen ämpäri tuolla lattialla on? Se on kiulu. Kiulu on pieni puinen astia, jossa pidetään löylyvettä. Löylyvesi on se vesi, joka heitetään kuumille kiville. Entä tuo pitkä puinen lusikka? Sekin näyttää vanhalta ja käytetyltä. Se on kauha. Kauha on iso puinen lusikka, jolla otetaan vettä kiulusta. Sitten vesi heitetään kiukaan kiville. Näytä minulle nyt. Haluan nähdä, mitä oikeasti tapahtuu. Selvä. Tässä tulee ensimmäinen löyly. Nyt on todella kuumaa. Iho tuntuu aivan polttavalta.
Tuota kuumaa vesihöyryä kutsutaan löylyksi. Löyly on saunan tärkein asia. Ilman hyvää löylyä sauna on vain lämmin huone. Ja sen jälkeen te hyppäätte kylmään järveen. Eikö se tunnu keholle liian isolta erolta? Juuri siinä on koko idea. Iso ero kuuman ja kylmän välillä tekee olon kevyeksi ja mielen rauhalliseksi. Ensin se tuntuu pelottavalta, mutta sen jälkeen upealta. Selvä. Kokeilen minäkin. Mennäänkö nyt laiturille? Mennään. Järvi on tänään täysin tyyni. Tyyni tarkoittaa, että vedessä ei ole yhtään aaltoa. Pinta on kuin peili. Se on uskomattoman kaunis. Hyppään nyt. 1, 2, 3. Hienoa, Pedro. Miltä oikeasti tuntuu? Kylmältä, mutta samalla aivan uskomattoman hyvältä. Minulla on nyt todella hyvä olo. Tervetuloa oikeaan suomalaiseen saunakulttuuriin, Pedro. Nyt ymmärrät, miksi me rakastamme tätä. Pedro, tule tänne rantaan minun luokseni. Minä sytytän nuotion tähän vanhaan kivikehään. Mikä nuotio tarkalleen on? Onko se sama asia kuin takka sisällä mökissä? Ei aivan sama. Nuotio on avotuli, joka tehdään ulkona maahan. Isot kivet ympärillä pitävät tulen turvallisesti paikallaan, mihin se ei leviä metsään. Ymmärrän. Ja me paistamme iltaruuan oikeasti tuon avotulen päällä. Juuri niin. Tänä iltana paistamme makkaraa nuotiolla. Se on vanha ja rakas suomalainen perinne. Perin. Mitä se sana tarkoittaa tarkasti? Perin on vanha tapa, joka jatkuu vuodesta toiseen. Sen oppii vanhemmilta ja isovanhemmilta, ja se siirtyy eteenpäin seuraavalle sukupolvelle. Miten makkara oikein paistetaan nuotiolla? Laitetaanko se suoraan tuleen? Ei ikinä suoraan liekkiin. Silloin makkara palaa heti mustaksi. Me otamme pitkän puutikun ja työnnämme makkaran sen kärkeen. Aivan. Ja sitten me pidämme tikkua hitaasti tulen päällä. Kyllä, mutta ei liian lähellä liekkiä. Hyvä grillimakkara paistuu hitaasti. Siitä tulee kauniin ruskea pikkuhiljaa joka puolelta. Tässä on minun tikkuni ja makkarani. Näin. Onko tämä oikea korkeus? Nosta vielä vähän ylemmäksi. Jos tikku on liian lähellä tulta, makkara palaa mustaksi pinnalta, mutta sisältä se jää kylmäksi ja kovaksi. Selvä. Nostan heti. Tuoksu on jo nyt aivan uskomaton. Tuli ja makkara ja metsä samassa paikassa. Tässä on sinappia ja ruisleipää makkaran kanssa. Suomessa grillimakkaran kanssa syödään usein sinappia ja ruisleipää. Mikä on ruisleipä tarkalleen? Olen nähnyt sitä kaupassa, mutta en ole vielä maistanut sitä.
Ruisleipä on tummaa ja tiheää leipää. Sen maku on vahva ja hieman hapan. Se on yksi tärkeimmistä suomalaisista ruuista ja moni suomalainen syö sitä melkein joka päivä. Hetkinen, Niina. Kello on jo 11 illalla, mutta taivas on yhä valoisa. Miksi aurinko ei laske? Tätä ilmiötä kutsutaan yöttömäksi yöksi. Yötön yö tarkoittaa, että aurinko ei laske kokonaan horisontin taakse. Taivas on vaaleanpunainen, oranssi ja sininen yhtä aikaa. Tämä on aivan uskomatonta. Espanjassa yö on aina pimeä, jo kello 10. Suomessa kesä on valoisa ja kaunis, mutta talvi taas pimeä ja pitkä. Luonto antaa meille molemmat ääripäät. Siksi kesä tuntuu niin arvokkaalta. Nyt minä alan vihdoin ymmärtää, miksi suomalaiset rakastavat kesää niin syvästi. Pedro, haluan kertoa sinulle yhden asian tässä nuotion ääressä. Tämä mökki kuuluu minun isovanhemmilleni. Oikeastiko? En tiennyt sitä ollenkaan. Miksi et ole kertonut minulle aikaisemmin? Olen tullut tänne joka kesä, aivan pienestä tytöstä asti. Täällä minä opin uimaan, soutamaan ja kalastamaan. Miksi halusit tuoda juuri minut tänne ensimmäistä kertaa? Helsingissä sinä näet vain yhden puolen Suomesta. Mutta täällä, nuotion ääressä, hiljaisuudessa ja yöttömän yön valossa, ehkä alat ymmärtää meitä suomalaisia paremmin. Kiitos, Niina. Tämä on ehkä elämäni kaunein ilta. En unohda tätä koskaan. Syödään nyt makkara rauhassa loppuun. Huomenna aamulla haluan näyttää sinulle vielä yhden asian ennen kuin lähdemme. Pedro, tule alas laiturille. Minä olen jo valmiina veneessä. Huomenta, Niina. Kello on vasta 6 aamulla. Miksi meidän täytyy lähteä näin aikaisin? Aamu järvellä on kaikkein kaunein hetki koko päivässä. Tule veneeseen varovasti, askel kerrallaan. Vene heiluu paljon. Pelottaa vähän astua sisään. Pidä molemmat kädet veneen reunoilla. Istu hitaasti alas tuolle puiselle penkille keskelle. Hyvä. Istun nyt. Millainen vene tämä oikeastaan on? Se on aivan erilainen kuin laivat satamassa. Tämä on soutuvene. Soutuvene on vanhanaikainen puinen vene, jossa ei ole moottoria. Se liikkuu ainoastaan ihmisen voimalla. Miten se tarkalleen liikkuu? Näen vain 2 pitkää puuosaa vieressäsi. Niitä kutsutaan airoiksi. Airo on pitkä puinen väline, jonka toisessa päässä on leveä lapa. Lapa menee veteen ja työntää vettä taaksepäin, jolloin vene liikkuu eteenpäin. Saanko minä kokeilla soutaa? Haluan oppia tämänkin taidon tällä reissulla. Kyllä. Ota molemmat airot käsiisi. Liikuta niitä yhtä aikaa samaan tahtiin. Tämä on vaikeaa. Vene pyörii koko ajan ympäri, eikä mene eteenpäin. Tuo on ihan normaalia aluksi.
Yritä liikuttaa molempia airoja täsmälleen samalla voimalla. Jos toinen käsi on vahvempi, vene kääntyy sille puolelle. Nyt vene meni suoraan eteenpäin. Minä oikeasti osaan. Katso järveä ympärillemme. Vesi on aivan kuin lasi tai peili. Ja tuo valkoinen usva veden yllä on nimeltään aamusumu. Sumu leijailee veden päällä niin kevyesti. Se näyttää aivan taianomaiselta. Aamusumu syntyy silloin, kun vesi on lämpimämpää kuin ilma. Pian aurinko nousee korkeammalle ja polttaa sen pois. Niina, haluan kysyä sinulta vielä yhden asian. Miksi suomalaiset rakastavat mökkiä niin paljon? Koska kaupungissa on usein kiire ja melu. Täällä mökillä elämä tuntuu vapaammalta ja rauhallisemmalta, eikä tarvitse ajatella työtä koko ajan. Minä alan ymmärtää sen nyt oikeasti. Täällä aika tuntuu kulkevan paljon hitaammin. Pedro, kuulen jonkin äänen sinun taskustasi. Puhelimesi taisi herätä. Kenttä taisi palata juuri nyt. Joku on soittanut. Ja viesti tuli myös. Älä katso vielä. Anna meille tämä yksi rauhallinen hetki ensin. Selvä. Puhelin saa odottaa vielä hetken. Soudetaan rauhassa takaisin rannalle. Hyvä valinta. Mutta ennen kuin lähdemme kotiin, sinun täytyy ehkä kuunnella se viesti. Pedro, ennen kuin lähdemme takaisin kaupunkiin, meidän pitää siivota mökki kunnolla. Siivotaanko? Mehän palaamme tänne kuitenkin aika pian uudestaan. Mökillä on yksi vanha ja tärkeä sääntö. Jätä mökki aina siistiksi ja puhtaaksi seuraavaa kertaa varten. Ymmärrän. Mistä me aloitamme siivouksen? Otetaan ensin harja ja lakaistaan lattia. Harja on pitkävartinen työkalu, jolla kerätään pölyä ja roskia lattialta. Selvä. Minä lakaisen koko lattian. Entä mitä sinä teet sillä aikaa? Minä pyyhin pöydät ja pesen astiat tiskivadissa. Pyyhkiä tarkoittaa, että otetaan märkä liina ja puhdistetaan sillä jokin pinta huolellisesti. Mitä me teemme roskille? En nähnyt pihalla mitään roskapaikkaa. Laitamme roskat mustaan pussiin ja otamme pussin mukaan autoon. Tällä mökillä ei ole omaa roskapaikkaa, vaan me viemme roskat itse pois. Onko vielä muita tärkeitä asioita, jotka meidän pitää muistaa ennen lähtöä? Kyllä, on muutama. Suljetaan kiukaan pelti. Muuten kylmä ulkoilma pääsee sisälle talvella ja jäähdyttää koko saunan. Entä ikkunat ja ovet? Ikkunat pitää sulkea tiiviisti, niin ettei sade pääse sisälle. Ja kaikki hanat tarkistetaan vielä ennen lähtöä. Se on vanha tapa täällä. Ja lopuksi vain lukitaan pääovi. Kyllä. Avain laitetaan sovittuun piilopaikkaan pihalla. Mutta en paljasta sinulle, missä se paikka on. Se on perheen salaisuus.
Selvä. Ymmärrän hyvin. Jokaisessa perheessä on omia salaisuuksia. Noin. Nyt kaikki on valmista ja mökki näyttää aivan kuin uudelta. Olemme tehneet hyvää työtä yhdessä. Niina, minä haluan vihdoin kuunnella sen puhelinviestin nyt. Se tuli varmasti työpaikaltani. Kuuntele rauhassa. Minä odotan autossa, jotta saat pienen hetken itsellesi. Viestissä sanotaan näin. Pedro, soita meille heti maanantaina aamulla. Meillä on isoja muutoksia tiimissä. Mitä sinä luulet, että se tarkoittaa sinulle? En vielä tiedä. Se voi olla hyvä uutinen tai huono uutinen. Olen ollut heillä vasta vähän aikaa. Älä mieti sitä vielä nyt. Anna itsellesi tämä rauhallinen matka takaisin kaupunkiin. Maanantai tulee ihan tarpeeksi pian. Kiitos, Niina. Kiitos koko tästä viikonlopusta. Mökistä, saunasta ja nuotiosta. En unohda tätä reissua koskaan. Ole hyvä, Pedro. Olet aina tervetullut takaisin tänne. Nyt ajetaan hitaasti kotiin ja katsotaan, mitä maanantaina tapahtuu.